Moikka kaikille! Mun nimi on Henriina Rantala ja mä haluan toivottaa teidät tervetulleeksi politiikan hyvien uutisten toisen jakson pariin. Tää idea tähän sarjaan lähti siitä, että mua ärsyttää se, kun esimerkiksi mediassa puhutaan politiikasta, niin se sävy on usein varsin negatiivinen. Keskitytään siihen, että mitä joku teki väärin tai mitä voitaisiin tehdä paremmin. Ja toki tällekin on oma paikkansa, mutta mun mielestä olisi kuitenkin tärkeää keskittyä enemmän myös niihin hyviin asioihin, mitä siellä politiikassa saadaan aikaan. Lasten ja nuorten mielenterveyshaasteet on valitettavasti lisääntynyt viime vuosina entisestään ja myös näihin liittyvät käynnit on lisääntynyt. Me ollaan puhuttu vuosia hallituskaudesta toiseen esimerkiksi terapiatakuusta ja nyt meillä olisi vihdoin tällainen tulossa. Meidän nykyinen tämä järjestelmä on varsin sirpaleinen ja siinä on myös valtavia alueellisia eroja, että miten esimerkiksi niihin mielenterveyshaasteisiin saadaan apua. Ja tämä terapiatakuu, joka on suunnattu alle 23-vuotiaille lapsille ja nuorille, mahdollistaisi lainsäädännön avulla sen, että tämä nuori pääsee esimerkiksi lyhytpsykoterapiaan tai muihin tällaisiin psykososiaalisiin hoitoihin. Ja mun mielestä tämä on aivan todella tärkeää, että me saadaan tämä terapiatakuu, koska niin ihmiset voi matalalla kynnyksellä myös saada sitä apua. Mä näenkin, että tämä on oikea suunta, kunhan vaan tämä saadaan järkevästi integroiduttua meidän sote-järjestelmään. Ja mä toki toivon, että joskus me saadaan tätä myös laajennettua isommalle joukolle. Seuraava hyvä uutinen on se, että lähisuhdeväkivallan sovittelusta luovutaan. Mun mielestä tämä nykyinen järjestelmä aliarvioi lähisuhdeväkivallan vakavuutta ja vaarallisuutta. Meidän nykyinen hallitus esittääkin, että sovitteluun ei jatkossa oteta sellaisia väkivaltarikoksia, kuten vaikka seksuaalirikoksia, joissa se rikoksen tekijä on uhrin läheinen. Eli nämä tulee koskemaan niin esimerkiksi parisuhdetilanteita kuin sitten muitakin tilanteita, joissa uhri ja rikoksen tekijä on lähisuhteessa. Tämän lakimuutoksen taustalla on se, ettei uhreja voi esimerkiksi painostaa tähän sovitteluun. Tässä hallituksen esityksen taustalla on tilanteita, joissa tämä rikoksen tekijä on kerta toisensa jälkeen tämän sovittelun kautta päässyt ikään kuin siitä pälkähästä. Ja valitettavasti tällaisissa tapauksissa on yleistä, että sillä rikoksentekijällä on uhriin nähden niin kuin valta-asetelma. Seuraavaksi hieman koulumaailmaan. Monet meistä varmasti kokee, että ilman puhelinta eläminen olisi varsin haastavaa, ja näin sen kokee myös monet oppilaat kouluissa, sillä puhelimet on viime vuosina lisännyt paljon esimerkiksi keskittymisvaikeuksia. Ja tällä hetkellä kouluissa opettajilla ja rehtoreilla on varsin vähän mahdollisuuksia esimerkiksi ottaa puhelinta pois. Tällä hetkellä meidän lainsäädäntö mahdollistaa sen, että koulu voi tehdä järjestyssäännöt, jonka mukaan esimerkiksi lapsen pitää antaa se puhelin tunnin alussa johonkin koppaan, mutta silloinkin se on vain vapaaehtoista. Ja nyt meidän hallitus valmistelee lainsäädäntöä, jossa se puhelimen esimerkiksi takavarikoiminen olisi mahdollista niin, että oppilaat pystyisivät paremmin keskittyä siihen ihan itse koulutyöskentelyyn. Tällaisia ongelmiahan meillä ei aikaisemmin ole ollut. Jos mietin vaikka itseäni, niin silloin kun menin kouluun, niin mulla oli semmoinen Nokian kapulapuhelin ja sillä pystyi juuri soittaa äitille ja ehkä pelata matopeliä. Joten mun mielestä on tosi tärkeää, että me puututaan tähän, jotta lapsilla on sellainen ympäristö, jossa he pystyvät keskittyä siihen oppimiseen ja koulussa käyntiin. Seuraavana Kela-korvauksiin, jotka on herättänyt viime aikoina paljon keskustelua. Mun mielestä tämä koko Kela-korvausjärjestelmä täytyisi uudistaa niin, että esimerkiksi ne kohdennetaan järkevämmin, ja näin ollaan myös tekemässä. Kuitenkin näiden Kela-korvausten saralla on tulossa nyt muutamia erittäin hyviä uudistuksia. Esimerkiksi hedelmöityshoidot otetaan takaisin Kela-korvausten piiriin, sillä nämä poistettiin viime hallituskaudella, Marinin hallituskaudella. Ja mun mielestä tämä on erittäin tärkeää, jos mietitään vaikka sitä, että meillä on syntyvyys varsin alhasta. Esimerkiksi tahaton lapsettomuus on musta hyvinkin musertavaa ja on täysin inhimillistä, että esimerkiksi hedelmöityshoitoja tuetaan näiden Kela-korvausten avulla. Kohdennuksia Kela-korvauksiin on tulossa myös niihin lääkärikäynteihin, joiden saatavuus on heikompaa julkisella tasolla. Nämä korotukset koskevat esimerkiksi gynekologikäyntejä, silmälääkärikäyntejä, fysioterapiaa ja esimerkiksi myös mielenterveyspalveluita.
Ja sitten vielä lopuksi jakson loppukevennyksen pariin, eli hot or not kysymyksiin, joista jokainen on tullut teiltä. Aivan loistavaa, että lähetitte näitä mulle ja muistakaa jatkossakin laittaa mielellään vastaan seuraaviin jaksoihin. Tosiaan mä otan täältä nämä lappuset taas ja sitten kysymykset. Eli ensimmäisenä kysymyksenä hot or not, välihuutelut eduskunnassa. Ehdottomasti not. Mä en ole ikinä tykännyt jotenkin tästä aggressiivisesta ilmapiiristä, mitä vaikka täysi-istunnoissa on, joten ehdottomasti not. Okei, sitten seuraava kysymys. Hot or not, Nordean palvelukatskot. Tämäkin ehdottomasti not. On erittäin ikävää, jos vaikka yrität kaupassa maksaa ostoksia eikä maksu mene läpi, niin se vähän vaikeuttaa elämää. Sitten viimeisenä kysymyksenä hot or not vauvabonukset. Pienellä varauksella hot. Jos näillä oikeasti saataisiin syntyvyys nousuun, niin mikä jottei? Kuitenkin lapsien hankintaan liittyy monimutkaisia kysymyksiä, joten tämä ei välttämättä ole näin yksinkertaista. Näin, tässä alkaa olemaan meidän politiikan hyvien uutisten toinen jakso. Toivottavasti tykkäsitte tästä. Mulle saa laittaa palautetta, antaa viestiä, kertoa ideoita, mitä teillä on seuraaviin jaksoihin, esimerkiksi näitä hot or not kysymysten parissa. Joten kiitos kaikille, palataan taas ensi jakson parissa.